onkin nyt sillä lailla, että on kuule 6. työpäivä menossa. Joo, se tarkoittaa sitä, että koira on tullut kissan tilalle ja mies naisen tilalle. Mutta punaisen ja sinisen vaihtumisesta ei puhuta mitään, sillä tässähän ollaan ihan yhteisessä veneessä. Niin, vai ollaanko sittenkään, sitäkään ei ole ihan varmuutta. Mutta se tiedetään, että laineet kyllä keikuttavat suomipaattia nyt aika isosti ja miljardia täytyy säästää ja voi olla niin, että hyvinvointivaltiotakin ollaan riisumassa. Nyt on todellakin Saulin 6. työpäivä ja historian ensimmäinen voimala uuden presidentin alaisuudessa. Ja nyt täällä sitten kysytään, että miten maa makaa. Tervehdys, Hanna. Terve. Karkauspäivänä tapahtui sellainen mielenkiintoinen asia, että perustettiin Suomeen tällainen uusi ajatuspaja nimeltään Laitos. Kerropa vähän lisää, että mikä on Laitos. No meillä on 7 hengen kollektiivi ihmisiä, jotka toimii. Meillä on mukanaan toimittajia ja tutkijoita ja koodareita. Ja porukka, jotka on ylipäänsä oikeastaan tutustunut erilaisissa yhteiskunnallisissa liikkeissä ja kaipas tilaa ja paikkaa jotain yhteisöä, jossa tehdä pidempiä ja syvällisempiä ja huolellisempia projekteja, joissa mietitään suomalaisen yhteiskunnan tilaa ja järjestetään tapahtumia ja julkaistaan kaiken näköisiä tekstejä, jotka käsittelee tätä. Julkaistaan tällä hetkellä pääasiassa pääkirjoitusmuotoisia tekstejä meidän sivustolla laitos.fi. No nyt on todellakin Sauli Niinistön 6. työpäivä käynnissä. Millä mielellä sinä asut tässä Saulin valtakunnassa, Hanna? No, mua jännittää asua Saulin valtakunnassa. Tämä on ehkä Sauli Niinistön kauden alku on mulle itselleni kauhean niin kuin jännittävä ja merkittävä sen takia, että mä oon kuitenkin kasvanut hyvinvointivaltio Suomessa, jossa tietyt asiat on ollut pitkään itsestäänselviä, sitten on ollut pitkä kausi, jolloin niitä on kyseenalaistettu, ja nyt mua jännittää nähdä, että mitä se, että meillä on kokoomuspresidentti ensimmäistä kertaa mun elämän aikana, niin mitä se tarkoittaa niille asioille, jotka oli tosiaan mun lapsuuden Suomessa itsestäänselviä, niin kuin julkinen terveydenhuolto ja tietyn tyyppiset oikeudet, mitä vaikka peruskoululaisilla oli. Mä en osaa sanoa yhtä, että mitä tämä tulee tarkoittamaan. On ihan mahdollista, että sillä ei ole enää mitään väliä, kuka se Suomen presidentti on. Mutta kyllä mä oon vähän jännittää. Mutta kuuntelit kuitenkin tarkkaan Saulin puheet. Kuuntelin ja kyllä mä kuuntelin Saulin virkaanastujaispuheen ihan kiinnostuneena siitä, että nimenomaan siinä nostettiin niin paljon sellaisia eriarvostumiseen liittyviä kysymyksiä, joita olisi ehkä enemmän odottanut jonkun muun puolueen edustajalta, mikä sitten, että ehkä se oli merkki konsensus Suomesta, jossa lopulta se presidentti nostaa, oli presidentti kuka tahansa, niin presidentti nostaa ne samat asiat esiin. Todellakin Laitoksen ensimmäisessä pääkirjoituksessa sinä otat kantaa kannustinloukkuasiaan. Ja sä käännät sen kannustinloukun vähän toisinpäin. Eli kun puhutaan siitä, että, tai siis Björn Wahlroos on puhunut siitä, että Suomessa voi tapahtua niin, että nuoret herrat ja neidit eivät menekään töihin, kun heillä on niin mukava olla kotosalla. Niin sä käännätkin sen niin päin sitten, että Suomessa on ihan erilaisia kannustinloukkuja. Joo, siis kannustinloukku-sanaahan aina käytännössä käytetään tarkoittamaan sitä, että köyhät makoilee kotona tai nuoret bilettää liikaa, kun heiltä ei vaadita mitään. Ja se ei ole ollut mun tuntemassani Suomessa niin kuin mitään todellisuutta, enkä mä usko, että Björn Wahlrooskaan tuntee käytännössä näitä niin kuin toimeentulotuella elävien suomalaisten todellisuutta. Mutta sen sijaan mä kyllä uskon oikeasti kannustinloukkuihin. Mitä enemmän vauraus ja valta kasaantuu joillekin toimijoille yhteiskunnassa, sen vähemmän he loppujen lopuksi saa palautetta. Sen railakkaammin he voi tehdä virheitä ilman, että he joutuu siitä sanottavasti kärsimään. Ja tämä on sellainen niin kuin rikkaita ja paljon valtaa käyttäviä ihmisiä ja instituutioita koskettava kannustinloukku. Et loppujen lopuksi kartanon omistajan on aika helppo elää sellaisessa illuusiossa, jossa kaikki hänen tekemänsä ratkaisut on oikeita, koska ne ei koskaan tunnu siellä omassa kukkarossa käytännössä. Tässä pääkirjoituksessa otat myös kantaa Guggenheim-säätiön ja kirjoitat tässä aika hauskasti näin, että Guggenheim-säätiö voisi omin päin päättää, että suurin osa Helsingin museon tiloista omistetaan 20 vuoden ajaksi esimerkiksi Eija-Riitta Korholan oksennuspussikokoelmalle. Helsinki ei voisi vaikuttaa päätökseen, mutta se maksaisi siitä seuraavan kävijäromahduksen viulut.
Joo, ja tämä on mun mielestä mainio esimerkki siitä, että silloin kun annetaan jollekin toimijalle niin paljon valtaa ja luottamusta, niin kuin tässä tapauksessa Guggenheim-säätiö on saanut sanella sellaisen sopimuksen, joka on toiselle sopijaosapuolelle täysin järjetön. Enhän mä itsekään täyspäisenä ihmisenä laittaisi nimeäni sellaiseen paperiin, jossa joku muu saa oikeudet ja minä itse saan siitä velvollisuudet. Helsingin kaupunkihan oli vähällä laittaa nimensä tällaiseen paperiin, jossa valinnat tekee Guggenheim-säätiö pitkälti ja kaikki taloudelliset riskit on toisella puolella. Tämä on se syy, minkä takia mun mielestä kannustinloukut ei lopulta ole erityisen oikeistolainen tai vasemmistolainen kysymys, vaan niin kuin tällaisessa tilanteessa se on vaan tervepäisyyden kysymys, että eihän Herran Jumala kenenkään kannata suostua sellaiseen sopimukseen, jossa hänet voidaan heti kampittaa, ellei sillä toisella osapuolella hirveästi hyvää tahtoa pelissä. Niin Hanna, todellakin sait viime vuoden tiedon julkistamisen palkinnon tästä kirjastasi Viaton imperiumi. Ja olet aika ahkera toimittaja, sulta on tulossa nyt ihan kohtapuolin toinenkin kirja Arabikeväästä ja sitten vielä Verkosta ja verkovapaudesta toukokuussa. Mikä on se dynamo, joka laittaa sinut toimimaan ja penkomaan epäkohtia maailmassa? Mä oon kutsumusammatissa, jossa kaikkein mielenkiintoisinta on penko, on tehdä yhteiskuntaan liittyvää jonkun sortin salapoliisityötä, mitä toimittajana työskentely kuitenkin parhaimmillaan on. Ja se on mulle nyt vaan kiinnostavinta on tutkia asioita, jotka on yhteiskunnassa muutoksessa. Ja tällä hetkellä muutoksessa on hyvinvointivaltioon liittyvät asiat, monenlaiset globaaleihin kansanliikkeisiin liittyvät asiat ja meidän tietoyhteiskunta on valtavassa muutoksessa. Joten ei tässä ole oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin kirjoittaa kirjoja. Sä tässä Viaton imperiumikirjassa tuot esiin sen, että meillä Suomessa on hyvin tämmöinen lintukotomainen ajatus siitä, että kaikki suuryritykset haluavat vain hyvää ja suomalaiset yritykset, niillä on hyvä maine. Mutta tässä tapauskertomusten kautta käyt läpi, että ei se ihan niin yksinkertaista ole. Jos lähtöoletuksena on se, että ongelmia ei tule, joten niihin ei tarvitse kiinnittää huomiota, koska me suomalaiset ollaan jotenkin sydämeltämme puhtaampia kuin kaikki muut maailman kansat, niin se johtaa ongelmiin. Ja sen takia mä kokosin näitä tarinoita yhteen tuohon kirjaan. En sanoakseni, että kaikki suomalaisyritykset olisivat jotenkin keljuja, mutta niillä on potentiaali toimia hyvin keljusti silloin, kun me ei odoteta niiltä parempaa. Tuot tässä esiin hyvin monimutkaisia mekanismeja. Esimerkiksi tässä on pitkä luku Kongosta ja Kongon kobolttikaivoksista ja myös siitä, että Suomi todellakin on Kongon aika iso vientimaa. Eli Kokkolassa on maailman suurin kobolttijalostama. Mutta mitä sitten arvelet, että onko sisärakennuttuna tällaiseen suuruutena se, että ei olla niin eettisesti kiinnostuneita siitä, että mistä kaivoksista ja minkälaisista olosuhteista metalleja Suomeen tuodaan, että onko ne verimetalleja vai ei? Se on tavallaan sisärakennettuna suuruuteen niin kuin väistämättä se, että ongelmia tulee. Mitään ongelmatonta globaalia kaivosalan prosessia ei ole. Ja Kongo nyt on mainio esimerkki siitä, että kun jättimäinen suomalaistaustainen yritys kilpailee globaaleilla markkinoilla, niin ne hankkii, totta kai niiden kuuluu hankkia se raaka-aineensa sieltä, mistä sen halvimmalla saa. Se on se, mitä niiden osakkeenomistajat odottaa. Ja sitten koko muun yleisön ja meidän toimittajien ja oikeastaan mun mielestä kaikkien suomalaisten velvollisuus on sitten siinä vaiheessa alkaa soittaa niitä hälytyskelloja, kun todetaan, että se kaikkein halvin raaka-aine tulee siitä maasta maailmassa, missä on myös kaikkein kurjinta elää ja missä sota johtaa siihen, että kaivoksilla käytetään orjatyövoimaa ja se kaivostoiminta taas osiltaan rahoittaa sitä sotaa. Se, että Suomi on Kongolle niin tärkeä kilpakumppani ja Suomi on yksi maailman vauraimmista maista ja Kongo on yksi maailman köyhimmistä maista, niin se tuottaa tilanteen, jossa on pakko syynätä jatkuvasti aika paljon, että millä ehdoilla me loppujen lopuksi, millä ehdoilla Keski-Pohjanmaa nyt vaurastuu, kun siellä sitä kobolttia jalostetaan. Tiesä, mutta ajattelet siitä, että tai siis mikä on sinun ihmiskäsityksesi? Onko ihminen pohjimmiltaan ahne ja itsekäs vai pyrkikö hän hyvään yhteistyön muiden kanssa? Kyllä mun ihmiskäsitys taipuu enemmän siihen hyvän suuntaan.
ei välttämättä niin kuin hirveän naivisti. Mä oon tehnyt niin paljon sellaisia töitä, joissa näkee myös aika paljon synkkiä puolia siitä, että mihin tämä eläinlaji pystyy. Mutta kyllä mun mielestä se, että ihminen on pystynyt luomaan näin laajoja sivilisaatioita, niin on aika hillitön todistus siitä, että me hakeudutaan yhteistyöhön. Kiitos. Tässä kohtaa ohjelmassa avataan aina voimalan arkku. Täällä on hirveästi tavaraa. Täällä on soppaa. Sitten täällä on saippua. Ja sitten täällä on vielä sielunhoito. Jaha. Ja sitten täältä löytyy tämmöinen pipo. Ja täällä pipossa on tämmöinen marksilainen malli. Eli täältä löytyy ensinnäkin leipää ja sitten löytyy vielä vähän sirkushuvejakin. Ja näinhän se on, että kun köyhä näitä eväitä nauttii, niin tiedossa on 12 vuotta lyhyempi elämä kuin hyvinvoivalla ihmisellä. Sellaista tämä elämä on. Paul Lilrank, Hanna tässä oli taipuvainen siihen ajatukseen, että ihminen on pohjimmiltaan hyvä. Mutta sinä olet sanonut omassa pamfletissa sitä, että noin 1/3 on itsekkäitä, puolet on semmoisia yhteistyöhalusia ja loput on sitten vähän mitä sattuu. No tämmöisiä tutkimustuloksia on, mutta ne liittyy aina johonkin niin kuin käytännöllisiin tilanteisiin, mutta jos pitää vastata yleisen kysymykseen, että onko ihminen hyvä vai paha, niin musta on aina huonosti asetettu kysymys, että pikemminkin sanoin, että ihmisellä on kyky sekä hyvään että pahaan. Björn Wahlroos nostatti aikamoisen myrskyn tässä myös itse sanomalla Helsingin Sanomien artikkelissa toteamalla tämän, että ihminen viime kädessä kuitenkin on vähän tämmöinen ahne paskiainen, jos ihan suoraan sanotaan. No ihminen on sitäkin, mutta sanotaan mitä niin kuin moderni käyttäytymistaloustiede sanoo ihmisen niin kuin käyttäytymisestä, niin se, että ihminen on ahne, mutta samalla hän on myöskin niin kuin yhteistyöhön pyrkivä. Eli siis se, että miten sitä ahneutta sitten eletään, voi johtaa niin kuin solidaarisen käyttäytymiseen. Että sun pitää niin kuin liittoutua jonkun kanssa, sun pitää olla kimpassa jonkun kanssa, jotta sä pääsisit tavoitteisiin. Eli tässä mielessä niin kuin ihminen ja ihmisen historia on tämmöisen oman edun tavoittelun ja sitten tämmöisen niin kuin ryhmäsolidaarisuuden jatkuva niin kuin vuoropuhelu, jossa haetaan uusia tapoja. Sulta ilmestyi syksyllä Evan ensimmäisessä pamflettissa, tai Evan pamflettisarjassa ensimmäinen pamfletti, Maailman parantaja. Ja tämä on aika hyvä nimi tälle kirjalle, koska itse asiassa tässä kirjassa on semmoinen laitimmainen ajatus on se, että porvarilliset arvot pitäisi palauttaa takaisin tai tuoda esiin vähän uudella lailla tässä meidän hyvinvointivaltiossamme. Joo, tämä porvarillisten arvojen paluu on tämmöinen iso keskustelu Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa, kun on ihmetelty, että mitä kapitalismissa on vie pieleen, niin kuin miten kapitalismin moraali on niin kuin huonontunut, ja silloin on tämmöinen ajatus, että pitäisi mennä niin kuin takaisin siihen alkuperäiseen porvarillisen moraaliin, siis se porvarillinen moraali, joka aikoinaan niin kuin synnytti teollisen yhteiskunnan ja vauraiden hyvinvointivaltion. Eli tämmöinen ajatus, että on jollain tavalla niin kuin lipsuttu pois siitä tunnollisuudesta ja kovan työn arvostuksesta, ahkeruudesta, kurinalaisuudesta, vastuullisuudesta, joka on ollut niin kuin porvarillisten hyveiden niin kuin keskeinen juttu aina historiassa. Sä oot hyvinkin niin kuin räväkkä sanainen, räväkkä kynäinen tässä. Sä hyökkäät aika voimakkaasti totalitarismia ja populismia vastaan, jotka näet, että ne on niitä tämänhetkisiä arvoja, jotka täällä jyllää. Joo, mun mielestä suomalainen yhteiskunnan keskustelu on pliisu. Tämä on semmoista niin kuin lässyllä, että kun ei voida niin kuin ottaa vahvoja kantoja. Toisaalta kun mä oon akateeminen toimija, niin siis akateemisessa kirjoittamisessa täytyy olla sellainen hirveän niin kuin pikkutarkka ja nyansoitunut ja perustella kaikkea. Siitä tulee semmoista niin kuin hirveän vaikeaa, eikä tämmöistä niin kuin nyrkillä silmään. Että saa keskustelua aikaan, eli me voidaan pikkusen kärjistää. Ja sen takia mä oon ottanut tehtäväksi niin kuin kärjistää siitä huolimatta, että ihmiset ymmärtää väärin ja suuttuu siitä, niin kyllä täytyy kärjistää. Pitää pystyä sanomaan joku teesi. Niin kuin Luther, se naula tässä kirkon seinään, että tässä on mun teesi, ja sitten tulkaa ja keskusteltaa. Niin. Tästä köyhyydestä sä esimerkiksi sanot, että se on aika loppujen lopuksi luonnollinen olotila, että ainoastaan ne, jotka rupeaa tekemään jotain, niin ei vajoa köyhyyteen, mutta jos sä et tee mitään, niin jäät köyheksi ja that's it. Historiallisesti köyhyys on, niin kuin, se on luonnollinen alkutila. Et köyhyys on ihan samanlainen kuin pimeys, että ei se tarvitse mitään selitystä. Siis jos sä et tee mitään, sä oot köyhä. Jos sä olet rikas, niin sä olet tehnyt jotain, tai sä olet ollut jossain, tai sä olet suhteessa johonkin. Siis kaikki rikkaus ja vauraus niin kun johtuu jostakin teosta tai toiminnasta tai jostain näin. Mutta köyhyys ei johdu mistään, muusta kuin siitä, että ei ole mitään.
Eli sä et ole aktiivisesti tehnyt mitään itsesi hyväksi. Niin. Nimenomaan pimeys on sitä, kun ei ole valoa. Miltä? Valo vaatii jonkun valon lähteen jossain. Miltä Anna-Birgitta Pessi susta kuulostaa tämän tyyppinen ajattelu? Siinä on, kun ensimmäinen ajatus, mikä tulee näin altruismitutkijalle, niin on tietysti sellainen pieni niskakarvojen nousu, mutta siinä on paljon sellaista, minkä kyllä allekirjoitan, jos ajatellaan esimerkiksi tässä pamfletissa esiin nostamia teemoja niin kuin tästä porvarillisuudesta ja semmoisesta aktiivisuudesta ja asioihin vaikuttamisesta ja miten sillä voidaan levittää hyvää itselle ja muille. Mielestäni logiikka, mä allekirjoittaisin sen täysin, mutta mietin, että onko sitten välttämättä porvarilliset arvot sen nimike vai voidaanko laajemmin puhua sitten sellaisesta aktiivisesta kansalaisuudesta, joka voi näkyä muussakin kuin firman perustamisessa, niin kuin Hannan loistavat esimerkit tässä, että on joku asia, mihin mä haluan vaikuttaa ja mä aktiivisesti uskon siihen, että muutos on mahdollinen, niin sitten mä ryhdyn toimimaan. Mutta että siitä meidän pitäisi ehdottomasti päästä irti, että meillä on koko ajan jotenkin sellainen eetos sekä tutkimuksessa että keskustelussa, että ne itsekkäät arvot on jotenkin todellisempia ja jotenkin niitä syvällä ja puhtaimmillaan. Ja ei ole mitään syytä ajatella näin. Ja esimerkiksi sellainen logiikka, millä usein niin kuin todellista auttamista vasta-argumentoidaan, että ihminenhän saa siitä vähintäänkin mielihyvää, niin sehän on silloin itsekästä. Vähän samantyyppinen logiikka, kun me ajateltaisiin, että syöminen tuo meille mielihyvää, niin nälän motiivin täytyy olla illuusio. Nämä on niin hyvin, hyvin kompleksisia asioita, mutta kyllä se, että me kovin kärkkäästi katsotaan köyhää ihmistä tai miten tahansa kärsivää ihmistä, niin mä olisin siinä kovin varovainen. Me ei tutkijatkaan koskaan päästä ihmisen hädän ytimeen ja ymmärtämään sisältäpäin, mikä se tilanne on, missä hän tekee esimerkiksi valintoja. Joo, mä tässä pamfletissa halusin palauttaa tämän sanan porvarin kunnian, koska porvaritermiä on ruvettu käyttää semmoisena niin kuin haukkumasana, samalla kuin punikki tai kapitalisti näin, niin, että se niin kuin korruptoi kieltä, kun käytetään haukkumasanaa, semmoista termiä, jolla on ihan asiallinen historiallinen sisältö, että joskus on ollut porvarillinen luokkaporvarinen ajattelutapa, joka on kamppailut muita ajattelutapa vastaan, että se on saanut aikaan jotain, että se pitäisi käyttää niin kuin siinä merkityksessä, kun sillä on. Just näin. Kuitenkin siis se, mistä me puhutaan, on yhteiskunta. Me puhutaan siitä, että miten me ihmiset, joissa on sekä on potentiaalia hyvään ja pahaan, ja lisäksi ollaan varmasti kaikki nyt ollut samaa mieltä siitä, että meillä on hirveä tarve tehdä yhteistyötä, niin miten me järjestetään se yhteistyö? Mikä on se niin kuin yhteiskunta, jossa me kaikki toimitaan yhdessä? Eihän se ole ei siinä ole kyse ainoa vastaan sellaisista arvoista, että ollaanko me yrittelijäitä ja reippaita ja niin kuin jaksetaanko me tehdä jotain sellaista, jotta me saataisiin sitä vaurautta. Onhan sillä nyt herrajestas hirveästi eroa, toimiiko se köyhä ihminen sellaisessa yhteiskunnassa, jossa sen on mahdollista esimerkiksi sairauden jälkeen päästä uudestaan kiinni töihin. Onko niitä töitä tarjolla, minkälaisin ehdoin niitä töitä on tarjolla. Eihän se ole, että ei me voida puhua siitä, että on joku tällainen ihmisten maailma, jossa pelkästään meidän yksilöllinen reippaus aina vaikuttaa siihen, että ketkä meistä on rikkaita. Jotkut syntyy niin, että niillä on fyrkkaa ja sitten niille on hirveän helppo jälkikäteen sanoa, että noiden köyhien elämä näyttää siltä, että ne ei ole nyt tehnyt riittävästi jotain. Jos me tuletaan hakemaan sitä, että mikä estää ihmisiä välittämästä, mikä estää ihmisiä niin kuin toimimassa solidaarisesti, niin just hyvinvointivaltio on yksi kaiken näköisen tämmöistä niin kuin välittämishommat ja kaikki pitää tapahtua viranomaisten kautta terveyskeskuksessa, että ihmisille ei sallita edes erilaisten niin kuin yksilöys- tai tämmöisen tietoturvakysymysten ja muiden verukkeilla niin kuin auttaa muita. Samalla me tiedetään siis laajoista kansallisista tutkimuksista, että ne maat, joissa on vahva hyvinvointivaltio, on maita, joissa on aktiivinen kansalaisyhteiskunta. Ne kulkee todella käsi kädessä, eikä niin, että vahva julkinen sektori syövyttää meiltä kaverista välittämisen henkeä, vaan tismalleen päinvastoin. Tämä on sellainen harha kans, mikä täytyisi laajalti korjata. Eli siinä on moniakin syitä, esimerkiksi se, että hyvinvointivaltio pitää yllä sellaista normia siitä, että ihmisten kukaan ei saisi tipahtaa turvaverkkojen läpi, niin sitten on erilaisia toimijoita siihen. Toinen tekijä on esimerkiksi sosiaalinen luottamus. Vahvan julkisen sektorin maissa ihmiset luottaa toisiinsa enemmän. Sosiaaliset etäisyydet on pienempiä. Ihmisillä on mahdollisuuksia toimia. Heillä on sulle kaikki aika leivän ja turvan turvaamiseen, vaan sä voit tehdä muutakin. Että nimenomaan hyvinvointivaltio tukee kansalaistoimintaa ja vapaaehtoistoimintaa samoin kuin toisinpäin. Ja vielä jos saan alleviivata tuota, mitä Hanna sanoi, että musta tosi hyvin tuossa, että eihän kysymys ole, esimerkiksi yksi syrjäytymisen määritelmähän on se, että onko ihmisellä vaikuttamismahdollisuuksia oman elämäänsä. Ei se, että vaikuttaako hän, vaan onko hänellä vaikuttamismahdollisuuksia
omaan elämäänsä. Mun mielestä olisi kauhean tärkeää saada keskiluokka ja niin kuin kaikkein vauraimmatkin suomalaiset ymmärtämään se, että ihan kaikki hyötyy siitä, että se tietty luottamus vallitsee yhteiskunnassa. Että se ei ole meidän kansanluonteessa se, että täällä on turvallista kaduilla. Että jos se luottamus menetetään yhteiskunnassa, jos me menetetään sellainen yhteiskunta, jossa kaikki loppujen lopuksi tietää hyötyvänsä suunnilleen samoista asioista. Mm-hmm. Jos tämä eriytyminen voimistuu, silloin se luottamus vähenee ja silloin niin myös ne voittajan puolella olevat tulee joutumaan muuttamaan elämäänsä sellaisilla tavoilla, mitkä ei ole. Niin miten Terhi, onko sinulla luottamusta yhteiskuntaan? Sä olet perustanut tämmöisen vauras nainen -palvelun ja olet varallisuusvalmentaja. Eli sä et luota siihen, että naisilla olisi hyvin asiat tässä maailmassa tai Suomessa. Mä luotan kyllä yhteiskuntaan, mutta mä luotan eniten siihen, että kun jokainen tekee parhaan sen oman talouden aseman tai taloudellisen aseman eteen, niin silloin meillä kaikilla on hyvä olla. Eli kun jokainen siitä omasta taloudesta tilanteesta huolehtii, niin silloin on varaa myös tukea niitä, jotka ei siihen koskaan sitten pysty. Sinulla on yritys, ja yritys perustuu siihen, että sä teet omaa tämmöistä sijoitustoimintaa, asuntosijoittamista. Mutta eihän kaikki pysty aloittamaan ostelee asuntoja. No ei ainakaan ehkä välttämättä heti, mutta silloin kun sitten tehdään oma suunnitelma siihen, että jossain vaiheessa mahdollisesti ehkä pystyisi. Koska mun mielestä nykypäivänä on tosi tärkeää, että ei olla pelkästään sen palkkatulon niin kuin armoilla niin sanotusti, että on muitakin tulovirtoja siihen omaan talouteen. Ja sitten jokainen voi itse miettiä, että missä on tosi hyvä tai mistä niitä tulovirtoja sitten saisi. Yksi mahdollinen tähän on sijoittaminen. Mutta miten sitten tämä, kun resurssien niukkuus on tosiasia kuitenkin, ja niitä pitää jakaa jollakin tavallaan, niin eikö tavallaan tämä sunkin kurssitoiminta perustu siihen, että sitten sä opetat ihmisiä hankkimaan itselle enemmän resursseja? Joo, ja ensi alkuun tärkeintä on se priorisointi. Eli jos mietitään vaikka perunanviljelijää, niin hänhän ottaa ne siemenperunat talteen ja syö sitten osan perunoista, mutta hän ei syö kaikkia perunoita. Ja sama se on sijoittamisessa tai siihen vaurastumisen alkuun pääsemisessä. Mutta tässä on tietenkin se ero, että siellä ei ole tuottavuuden kasvattamista, vaan oikeastaan omaisuuden kasvattamista. Kyllä, ja sitten myös jos miettii tuottavuuden kasvattamista, niin kyllähän yrittäjyys ja yrittäjämäinen toiminta on tosi tärkeää. Että vaikka kaikki ei toimi yrittäjinä, niin tämmöinen niin kuin Oy Minä AB on tosi tärkeä ajatus nykypäivänä, että sitä omaa ammattitaitoa kasvattaa. Miten se on, Paul, sitten, että onko niin, että vapaus, järki ja optimismi, eli nämä porvarillisen maailman hyveet, niin toteutuu tällä tavalla, kun perustetaan kaikki oma minä Oy AB:tä? Siinä mielessä kyllä, että niin kun yrittäjyyden ja porvarillisuuden keskeinen pointti on se, että sun pitää tehdä jotain hyödyllistä. Sun pitää siis aikaansaada jotain sellaista, josta joku toinen ihminen niin kun välittää niin paljon, että hän on valmis maksamaan siitä sen, minkä sen tuotanto maksaa sulle. Siis tämähän on markkinatalouden niin kun perusta. Ja silloinhan tämmöinen niin kun porvarillinen yrittäjä niin kun joutuu aina kamppailemaan sen asian kanssa, että mikä on totta, mikä on oikein niin kun jonkun toisen ihmisen näkövinkkelistä. Eli onko tämä tuote, mitä sä myyt, tai palo, minkä sä myyt, niin kun jonkun mielestä niin hyvä, että hän haluaisit maksaa itse. Sehän on tämä moraalisen, siis se moraalinen tuomio markkinoilla käydään joka kerta, kun asiakas tekee ostopäätöksen, ja porvarillinen yrittäjä on aina niin kun jollain tavalla näiden ihmisten tekemiä niin kun valintojen armoilla. No mitä te sanotte siitä, että tällä hetkellä tosiaan tämä yrittäjyys on päivän sana, ja kun on tutkittu sitä, niin on todettu, että 25% näistä pienistä yrittäjistä, jotka on usein tämmöisiä yksittäisiä yrittäjiä, heillä ei ole yritystä, vaan he on yksityisiä ihmisiä, niin he on pakkoyrittäjiä, he on pakosta, koska rakenteet on jo sortuneet alta. No onko se nyt sen kummempaa kuin, niin kuin pakosta töissäkäynti? On se siis siinä mielessä, koska kaikki riskit on kuitenkin tällä yksilöllä. Yrittäjyydestä on puhuttu siitä porvarillisesta positiosta, jota säkin edustat, mutta mä itse teen hyvin yrittäjämäistä työtä. Mä teen hyvin niin kuin sekalaisesti sinne tänne. Mä en koe sitä omalla kohdallani kauhean valitettavana, koska siinä on hirveän paljon hyviä puolia, mutta se myös tarkoittaa sitä, että tavallaan suomalaisten perinteisten ihmisten, jotka on puhunut yrittäjien suulla, täytyy aika pian alkaa sopeutumaan siihen, että
että tähän laariin tulee hyvin erilaisia ihmisiä. Ja mä en koe, että kun esimerkiksi Suomen Yrittäjät ilmoittaa, mitä Suomen Yrittäjät ajattelee, niin ne ei kyllä pätkääkään edusta mua ja mun yhteiskuntakäsitystä. Ja myös kun katsotaan ihmisten arvoja ja tutkimuksia siitä, niin me tiedetään, että on paljon, jotka ovat ryhtyneet yrittäjiksi myös sitä kautta, että se ei ole niin rahasentristä, vaan että halutaan esimerkiksi olla itse oman kalenterin herroja tai rouvia ja halutaan enemmän joustavuutta vapaa-aikaan ja muuta. Että siinä jälleen niin kuin monet motiivitkin, paitsi se monimuotoisuus, mutta juuri se, että se jää aikaa ehkä niin, muullekin. Siis isot organisaatiot voi auttaa sua kantaa riskejä, mutta ne myöskin ahdistaa sua. Mutta myös toisinpäin, että työperäiset sairaudethan on valtavasti lisääntyneet, koska on myös todettu niin päin, että ihmiset kaipaa nimenomaan säännöllistä työtä ja muutos on se, joka stressaa. Jatkuva muutos. Ensinnäkin ihmisiähän stressaa hallitsematon muutos. Muutos, johon liittyy tunne siitä, että ei pysty, että ei ole turvallista, ei ole minkäänlaista turvaverkkoa. Toinen asia, mikä stressaa ihmisiä nimenomaan työpaikoilla on kokemus epäoikeudenmukaisuudesta, mikä on mun mielestä ihan kiinnostavaa, että jossain vaiheessa evoluutio on kehittänyt ihmiselle stressireaktion, joka syntyy siitä tunteesta, että on joku niin kuin toistuva epäoikeudenmukaisuuden kokemus. Ja noin asioita, jotka mun mielestä kannattaa ottaa huomioon, jos me ei haluta, että me kaikki paletaan loppuun ennen eläkeikää. Mitä sanoit, niin jos otat siihen vähänkään historiallista perspektiiviä, niin kaikki oli paljon huonommin ennen vanhaan. Kun ihmiset on, siis muutoksia aiheuttaa esimerkiksi täysin ihmistä riippumat asiat, niin kuin sää. Jos halla vie viljat, niin siinä sulla on kyllä ihmettelemistä. Oliko se nyt pienempi tai isompi stressi kuin mitä tämän päivän ihmiset kokee, niin siitä voidaan avata keskustelu. Voidaan mennä taaksepäin niin kuin historiassa ja sanoa, niin, että dinosauruksilla miksi oli me vielä huonommin. Miksi valitetaan koko ajan siitä, että kaikki on niin väärin ja kaikki on niin huonosti ja voi itkusentään, mitä olen tässä nyt vähän kuulevina. Ja itse asiassa ton pamfletin kirjoitin niin kuin siinä tarkoituksessa itse asiassa niin kuin kirjeenä itselleni niin kuin 20-vuotiaana, koska silloin kun 70-luvulla mä kanssa pyörin näissä kaiken näköisissä radikaalipiireissä ja kaikki oli niin maailmantuskasta, niin hirveätä, kaikki oli niin väärin. Se meni monta vuotta siis tämmöistä loppujen lopuksi niin aivan turhassa tuskailussa niin kuin parhaita vuonna. Mutta te teitte hirveästi hyvää. Turhia asioita ja haitallisia asioita. Sitten kun asia nyt tämmöisenä 50-vuotiaana äijänä niin katsoo niin kuin eri perspektiivistä, niin näkee, että monet niistä näistä niin kuin ahdistuksen kohteista oli ihan turhia. Just niin kuin historiallinen perspektiivihän tuo siihen niin kuin vähän näkövinkkille, että ei sun tarvitse mennä kuin muutama 10 vuotta taaksepäin, niin kaikki oli niin paljon hirveän huonommin vielä. Mutta rakensitte yhteiskuntaa, jossa naiset voi mennä töihin ja laittaa lapset päivähoitoon halutessaan ja alkaa hankkimaan sitä omaa tuloa, mikä on niin naisten vapautumiselle ihan hirveän tärkeä asia, että ei ole riippuvaisia jostain muusta. Sitten, iloitaan siitä, mitä te teitte, mutta mä oon tyytyväinen, että te nillititte aikanaan, koska sillähän sitä saavutettiin asioita. Joo, no niin, mutta siitä voi olla niin iloinen. Sitten ruvetaan miettimään, että mitkä on nyt oikeasti ne isot kysymykset, joita pitää ratkaista, eikä vaan niin kuin marista tämmöisessä niin kuin yleisessä tyytymättömyydessä. Mitkä niin kuin on ne? No, minusta niin kuin, tämmöiset isot asiat tulee siitä, että kun jotkut trendit kääntyy. Ja se iso trendi, mikä nyt niin kuin musta Suomessa on kääntymässä, on tämä niin kuin hyvinvointivaltion rooli. Eli miten pitkälle voidaan niin kuin viedä sellaista ajattelua, että ihminen on niin kuin ympäristönsä tuote, hän on niin kuin olosuhteiden uhri, kaikkia pitää niin kuin aina auttaa ja tukea ja koko ajan tarvitaan lisää resursseja erilaisiin sosiaalipoliittisiin toimenpiteisiin, jotka pitää niin kuin tämän heikon ihmisen sitten jollain kasassa. Ja nyt tässä on niin kuin pää vetävän kädessä, että julkinen valta ei voi hirveästi enää kasvaa. Nyt tullaan just takaisin tämän tyyppisiin niin kuin porvarillisiin ja yrittäjyyskeskusteluihin, koska tämä niinku vaihtoehto, että kukaan ei yritä mitään, kaikki on valtiolla töissä, kaikki vaan niinku reagoi siihen, mitä käsketään. Siis se maailma, siis tämmöinen 60-70-luvun maailma on niinku, sitähän ei enää ole. Sitä ei enää ole, se on finito. Ja nyt me vähän ihmetellään, että miten tässä nyt oltaisiin tässä uudessa maailmassa, jossa niinku valtio ei voi ratkaista kaikki ongelmia, niinku talous ei kasva jatkuvasti, niin nyt me haetaan niinku näitä erilaisia vaihtoehtoja, tämä yrittäjyys ja porvarillisuus on yksi tapa niin kuin jollain tavalla hanskata. Tässä yhteydessä mä olisin kysynyt tämmöisen kiinnostavan asian, että Guardianissa oli tässä just semmoinen artikkeli, missä puhuttiin siitä, että
ylempi luokka alkaa käyttäytyä itsekkäästi. Eli itsekkyys on tämmöinen jaettu kulttuurinormi, että heti kun varallisuutta tulee lisää, niin aletaan käyttäytyä sillä tavalla, että kaikki etuoikeudet kuuluvat minulle. Eli tämä näkyy käytännössä sillä tavalla, että liikenteessä huonommat autot antavat tilaa jalankulkijoille, ja sitten kun on kallis ökyauto, niin ajetaan törkeästi vaan ylinopeutta tämä on, ohi. Tämä varmaan liittyy tämmöiseen yleiseen niin kuin sosiaaliseen ilmiöön, että kun mennään kohti niin jotain ääripäitä, niin sitten kaikki menee niin kuin, enemmän niin kuin kärjistetyksi. Tämä on sama juttu kuin tänne sanottu turvallisuusnarkomania. Eli mitä turvallisempaa meillä on, sen enemmän ihmiset niin kuin huolestuu niin kuin aina vaan pienemmistä niin kuin turvallisuusriskeistä. Et kohta pitää olla jalankulkijoilla kypäriä ja jotkut pienten lasten vanhemmat niin kuin laittaa pikkuskideille tämmöisiä niin kuin kypäriä niin kuin sisätiloissa leikkiä. Tässä on se idea, että vapaus nimenomaan se, joka luo tätä mahdollisuutta rikastua ja vaurastua, niin luo rikkaita, vauraita ihmisiä, jotka entistä vähemmän välittävät läheisistä. Joo, mutta kun sulla on enemmän, niin sitten sä rupeat niin kuin vahtiin sitä, mitä sulla on niin kuin enemmän, vielä enemmän. Siis mä tarkoitan tämmöistä kärjistymisilmiötä. Varmaan näin on. Mutta jos ajatellaan näitä muita niin kuin isoja muutoksia yhteiskunnassa, niin minkä takia nyt sitten ylipäätänsä näitä rikkaita tulee? Kun nyt tämä tiedetään, että suurin osa nyt tästä 1% Yhdysvalloissa ja täällä, jotka on kaikkein rikkaita, niin ne on niin kuin omalla työllään rikastuneita. Se ei ole perittyä varallisuutta, vaan se on niin kuin ansiotuloa tai itse hankittua pääomatuloa. Ja tämän takana on taas toinen tämmöinen iso merkittävä megatrendi, joka on sitä, että tämmöisen niin kuin älykkyyden, siis tämmöisten kognitiivisten kykyjen, siis älykkyys ja luovuus, niin niiden työmarkkina-arvo on noussut niin kuin huikeasti viimeisen 50 vuoden aikana. Eli toisin sanoen, niin kuin työnantajat on valmiit maksaa niin kuin joillekin ihmisille niin kuin käsittämättömiä palkkoja, ei sen takia, että ne olisi jotain huijarata roissua, vaan sen takia, että niin kuin työnantaja rationaalisesti katsoo, että ihminen on sen arvoinen. Tämä on myös toinen asia, jonka kanssa pitää tulla toimeen. Ruvetaanko näitä nyt sitten ryöstöverottamaan tai masentamaan, tai mitä näille ihmisille tehdään, joille työnantaja tai markkinat niin kuin suostuu maksamaan niin kuin suunnattomia korvauksia. Niin kuin joku Steve Jobs. Joku sitten, mitä Steve Jobs niin kuin sai liikaa liksaa niin kuin suhteessa siihen, mitä hän on tehnyt. Mutta tämähän on ääriesimerkki, koska kyllähän meillä on näitä pienempiäkin pomoja, joille maksetaan aika huikeita palkkoja. Mutta sitten, jos tämä on niin kuin tämä niin kuin rikkainen pää, niin sitten mennään siihen niin kuin kaussinkäyrän toiseen päähän, jossa on sitten nämä ihmiset, jotka on niin sanotusti syrjäytyneitä, joiden niin kuin henkiset kyvyt niin kuin tekee vaikeaksi niin kuin elää tämmöisessä aika monimutkaisessa yhteiskunnassa, jossa pitäisi olla niin kuin fiksu, jossa pitäisi olla oma lautteen, pitäisi osata niin kuin lukea ja kirjoittaa ja ilmaista itsensä fiksu. Sitten jos tätä ei osaa, niin miten sitten eletään? Sä oot siis sitä mieltä, että köyhyydessä on kyse henkisten kykyjen puutteista? Ei kaikessa, mutta jossain. Kyllä kaikissa yhteiskunnissa, kaikkina aikoina, ne ominaisuudet, joilla sä pärjäät yhteiskunnassa, niin ne on normaalisti jakautuneet. Eli sulla on se niin kuin hyvä häntä ja sitten on se huono häntä. Mutta me just puhuttiin siitä, että Suomessa kuitenkin muun muassa köyhyys periytyy entistä voimakkaammin. Eikö tämä nyt vaikuta vähän siltä, että jos ihmisiä, joka syntyy köyhään perheeseen, on entistä vaikeampi päästä edes nousemaan keskiluokkaan, niin eihän silloin mitään tekemistä sen ihmisen henkisten kykyjen kanssa. Ja minusta on aika loukkaavaa esittää, että se on älykkyyden ja luovuuden puutetta. Siis tämä köyhyyden kasaantuminen, nämä on samanlainen sosiaalinen ilmiö kuin rikkauden kasaantuminen. Että siis kun rikkaat tai tämmöiset niin kuin fiksut kognitiivikyvykkäät, ne menee niin kuin samoihin yliopistoihin, samalla kampuksella, menee naimisiin keskenään, eikä lapsi keskenään muuttaa asumaan sitten semmoiselle alueelle, jossa asuu vaan samanlaisen, niin sitä syntyy semmoinen oma niin kuin juttunsa. Mutta sitten siellä niin kun käydään toisessa päässä on niin kun ihan sama juttu. Mutta nyt kun melkein kaikki on keskiluokkaa, niin mistä sä kiipeät enää? Minne sä kiipeät enää siis sen ei toi jälkeen? Eihän kaikki ole keskiluokkaa. Ja nimenomaan, eikö toi, jos me haetaan sitä älykkyyttä ja luovuutta, niin eikö se meille kaikille, eikö koko yhteiskunnalle olisi parempi silloin, että ne myöskin ne älykkäät ja luovat lapset, jotka syntyy duunariperheisiin, että niilläkin olisi pääsy niihin yliopistoihin, mikä edelleen tavallaan Suomessa on mahdollista, mutta se on vähemmän mahdollista. Se tilastot näyttää, että se vähenee. Ja yliopistoihin se mennään enemmän ja enemmän akateemisista perheistä, mikä on ollut aina Suomessa tilanne, mutta se voi istua. Jos älykkyysosamäärät katsotaan, niin ei se perhetausta ei siinä kyllä ratkaise, vaan kyllä meillä on niin kuin numerus clausus, joka aika tarkkaan niin kuin sorteeraa kuitenkin
yliopistojen tulevat opiskelijat niin kuin sen mukaan, että miten pärjää pääsykokeissa. Mutta siellä taustalla on jo monenlaista muuta. Ja minusta tässä pikkusen piirtyy esiin yksi niin kuin karmeimpia piirteitä, minkä itse näin karmeimpana piirteinä syrjäytymiskeskustelussa tai köyhyyskeskustelussa. Eli juuri se, että me nähdään, puhutaan heistä, puhutaan niistä. Eli se on hyvin, hyvin niin kuin väärä ajatus, että se olisi yhtenäinen joukko, joko syrjäytyneet tai köyhät. Samoin siinä koko keskustelussa on niin kovin helposti sellainen moraalinen sävy, että he ovat jossain normatiivisen normi-ihmisen ulkopuolella jonkinlainen joukko, joka todella on kaikkea muuta kuin... Ei näin ole. Kyllä mä näkisin, että niin kuin todella kysymys voi olla niin monista tekijöistä, me ei pystytä tietämään, mitä kaikkea siellä ihmisen elämän kontekstissa voi olla. Samoin siihen sisältyy niin kuin sellainen ongelmallinen piirre, että se ihmiskuva on hyvin staattinen. Me ajatellaan, että joku on tipahtanut jonnekin, joku on syntynyt jonnekin, ja ikään kuin, että vain jollain äärettömillä erikoisponnistelulla tai jonkinlaisen hyvän tekeväisyyden tuloksella hän voisi sieltä jotenkin nousta. Ja kyllä jotenkin sellainen ihmisen... paitsi ainutlaatuisen arvon, niin nimenomaan sen yksilöluonteen ja ihmisarvon näkeminen, esimerkiksi kannustamiseen liittyen, mitkä olisivat taloudellisesti tehokkaita hyvinvointivaltion tai liberalistisen yhteiskunnan kannustimia, niin ne pitäisi pystyä jotenkin ottaa sen ihmisarvon huomioon. Siis ketkä me niin kun ajattelemme, kun sä käytit tätä sanaa, että me ajattelemme, niin ketkä me? Että siis et syrjäytynyt nyt ole sellainen, joka on syrjässä. Niin kuin jostain semmoisesta uomasta, jonka joku on määritellyt, että tämä on niin kuin normaali hyvä ihminen. Että tavalliset ihmiset on niin kuin semmoisia, että ne niin kuin harjaa hampansa aamulla ja ne niin kuin menee kouluun ja ne tekee no, sitä ja tätä. Mitä sinä määrittelit sen kyllä toisin? Ne puhutaan niin kuin sitten syrjään. Joo, niin. Mun mielestä syrjäytyminen ihminen on sellainen, jolta puuttuu vaikutusmahdollisuuksia, jolta puuttuu sosiaalisia verkostoja, jolta puuttuu tukea. Se on niin kuin hyvin paljon monimutkaisempi kuin se yksilön oma motiivi. Puhutaanko ihan konkreettisesti nyt tässä kohtaa vaikka tämmöisestä, että on hirveästi näitä nuoria poikia, kymppiluokkapoikia, jotka jostakin syystä eivät lähde koulutukseen, eivät köihin, ovat kotona. Niin miten tällaiseen asiaan pitää suhtautua? Pitääkö meidän ajatella, että he ovat laiskoja ja he eivät halua vaan bilettää, vai sillä lailla, että heillä on liian huonot edellytykset elää tässä yhteiskunnassa? Pitäisi tukea enemmän vai pitäisikö keppiä tarjota porkkana sijaan? Mitä te ajattelitte tästä ongelmasta? Annetaanko Terhi vastata ensimmäisenä? No mun mielestä kaikki esimerkiksi työ on arvokasta, oli se sitten mitä tahansa, ja aina työstä seuraa työtä yleensä, jos sä vaan näytät, että hei, mulla on asenne kunnossa ja sä haluat oppia. Se on niin kuin mun mielestä kaikista pahinta, että jos tosiaan jäät tekemättä mitään. On helppoa sanoa, että kaikki työ on arvokasta, että mene nyt niin kuin tähän harjoittelupaikkaan tai sun on pakko nyt hyväksyä tämä opiskelupaikka, joka sulle tarjotaan. Mutta pidemmän päälle ei ole hyvä esimerkiksi pakottaa nuoria miehiä ottamaan vastaan työtä, josta ei makseta mitään korvausta, vaan sen takia, että joku yläpuolella sanoo, että tämä on nyt sulle hyväksi, koska ne kundit ei itse koe, että se on heille hyväksi, ja he itse kokee, että tämä on niinku niitä pahimpia tavallaan, että tämä on just se sosiaalitäti, joka pakottaa. Sitä syrjäytymistapauksia on niinku varmaan erilaisia, mutta jos otetaan nyt tämä yksi tapaustyyppi, joka on siis tämmöinen poika, joka vaan ei niinku tajuu. Tunne jotain tämmöisiä lähipiiristä, että siis ei pysty keskittymään koulussa, ei vaan niin kuin opi sitä, mitä nyt peruskoulussa pitäisi oppia. Niin miten tämmöinen ihminen nyt pystyy sitten niin kuin, jotenkin toimimaan normaalilla työmarkkinoilla niin, että joku niin kuin ostaisi hänen työvoimansa, mutta se vaan nyt ei käy. Ja monet näistä tapauksista niin ei ole mitenkään huonosti käyttäytyviä eikä mitenkään pahoja, nyt vaan niin kuin, ei vaan niin kuin pelitä. Niin ei tässä mikään keppi auta, eikä tässä auta porkkanakaan, vaan kyllä mun mielestä niin kuin yhteiskunnan täytyy jollain tavalla pystyä niin kuin näkemään ne tapaukset, joista ihminen on selkeästi niin kuin kyvytön toimimaan sillä tavalla, kun normaalisti niin kuin toimimaan. Ja sitten näille jotain niin kuin erityisiä toimenpiteitä. Niin kuin esimerkiksi Ruotsissa on tämmöinen erittäin iso organisaatio nimeltä Samhall, joka tarjosi suojatyöpaikkoja ihmisille. Ei se ole taas hyvä, että niitä vaan niin kuin jätetään sitten sinne peräkammariin niin kuin happanemaan niin kuin vuosikausiksi. Siitä vasta niin kuin soppa sitten syntyy. Ja kyllä näitä nuoret pojat, niin mä kovin mielelläni tapaisin heitä, niin kuin kysyisin, että mitkä on ollut niitä semmoisia hyviä kokemuksia heille elämässään. Mikä on ollut semmoinen voimaannuttava kokemus? Esimerkiksi tämä, minkä Paul mainitsit, just tämä ruotsalainen, sosiaaliset yritykset on Suomessa kauhean harvinaisia vielä. Että mitä voi olla sellaisia paikkoja, joissa he saa kokea merkityksellisyyden kokemuksia. Ja se voi olla todella jotain muutakin kuin ihan se perinteinen palkkatyö ja muuta. Että me saataisiin jokaiselle semmoinen kokemus merkityksellisestä
vaikuttavasta paikasta maailmassa. Yksi asia, mitä Paul sanoi aikaisemmin, hyvinvointivaltion byrokraattisuus. Mä olen itse asiassa niin hirveän paljon samaa mieltä tiettyyn pisteeseen asti siitä, että hyvinvointivaltio voi olla niin kuin etenkin nykymaailmassa, no hyvinvointivaltion ympärille on syntynyt rakenteita, jotka lamaannuttaa. Ne ei ole mun mielestä niin kuin hyvinvointivaltion idean ominaisuuksia sinänsä, mutta ne on toteutuksen ominaisuuksia. Yksi tällainen on se, että jos meillä on vaikkapa nuori mies, joka on toimeentulotuella, joka ei ole mikään juhlittava toimeentulo, ja joka päättää mennä joulun alla kiireapulaiseksi postiin, niin se saa niin rankat karenssit siitä päälle, että se seuraavana vuonna tajuaa, että sen ei todellakaan kannata mennä kiireapulaiseksi postiin, vaan sen kannattaa pysyä toimeentulotuella, mikä on totta kai se on ihan naurettava tilanne, koska tietenkin se, että jos on tyyppi on halukas tekemään töitä ja on tarjolla töitä, on tarjolla kausitöitä. Tämä on ihan tyypillinen, siis että köyhät Suomessa on aina tehnyt kausitöitä ja ne on usein myös mahdollisuus päästä kiinni johonkin. No, Björn Wahlroos just sanoa tätä näin, että työmarkkinaa saa sanoi paljon muitakin asioita, mutta mä luulen, että tuosta on hämmentävän paljon konsensusta siis poliittisen kentän ihan eri laidoilla, että siinä ei ole mitään järkeä, että ihmisen ei kannata mennä kausitöihin postiin. Verrattuna esimerkiksi Pohjoismaihin, niin meillähän on hyvin perinteinen semmoinen, että töissä joko 100% tai 0%, ja esimerkiksi tällaisten välimuotojen kehittäminen meille, että me tarvitaan todella semmoista monimuotoisuutta myös työmarkkinoille. No miten te katsotte yleensä tätä suomalaista yhteiskuntaa? Nyt ollaan ruvettu puhumaan siitä, että Suomi on yhä enemmän luokkayhteiskunta. Lopuksi, mitä mieltä te olette siitä? Ollaanko me menossa kohti kovempaa luokkayhteiskuntaa? Tämä kuuluisa Wahlroos sanoi, että se on roskaa. Mä olen tästä eri mieltä. Mun mielestä ollaan kyllä menossa kohti luokkaa, tai menossa takaisin luokkayhteiskuntaa. Siis tämä kausi, jolloin on näyttänyt siltä, että ei ole ollut luokkia, niin sehän on vaan tämmöinen toisen maailmansodan jälkeen, niin muutaman 10 vuoden aikana on ollut tällainen niin kuin poikkeuksellinen lyhyt historiallinen kausi, jolloin niin kuin massatuotanto, massayhteiskunta, massakommunikaatio, kaikki nämä massajutut on niin kuin tasoittanut ihmisten välisiä eroja sillä tavalla, että on syntynyt semmoinen niin kuin suuri keskiluokkapötkö ja sitten illuusi, että ei ole luokkia. Minusta tämä ei voi nyt hirveän kauan jatkua. Yksi syy, miksi ei voi jatkua, on just tämä mainittu niin kuin, ihmisten älykkyyden ja luovuuden niin kuin työmarkkina-arvon muutos. Et kun niin kuin ihmisten henkiset ominaisuudet niin kuin lyö läpi nyt siitä, että miten enemmän, että miten heille maksetaan, miten he elämänsä jäsentyy, niin kyllähän se toki johtaa luokkiin. Ja ihmiset aina haluaa kuitenkin niin kuin kaltaistensa seuraan, josta seuraa just sitä klikkiytimistä, että jos sulla on aikaisemmin työhön lähtö, niin et sä halua asua semmoisessa talossa, jossa niin kuin örvelletään yötä myöden. Eli IT-nörtit on tulevaa aatelia. Vaikka näinkin. Eli siis tämä on niin kuin väistämättä. Sitten, että halutaanko me väkisin jollain tavalla niin kuin estää tämmöisen niin kuin trendin läpilyömistä, se on niin kuin toinen keskustelu. Mutta sitten voisi kyllä ehdittää tätä syrjäytyneisyyskeskustelua myöskin, että eikö juuri tämmöinen tasapäinen keskiluokkainen yhteiskunta on se, joka tuottaa syrjäytyneisyyttä. Jos sulla on tämä normi niin kuin siitä isosta keskiluokasta, niin kaikki, jotka tippuu vähän sieltä laidan yli, niin ne on jotenkin sitten omituisia. Mutta jos meillä olisi semmoinen vanhanaikainen luokkayhteiskunta, että oliko niin kuin torppari syrjäytynyt 100 vuotta sitten, vai oliko mäkitupalainen syrjäytynyt, oliko niin kuin satamajätkä syrjäytynyt. Kyllä ne ihmiset, jotka aloitti elämänsä kerjuulla, teki siinä ja lopetti, mutta niitä oli ihmiset, hirveän eri, paljon. Varsin huonosti, mutta ne muodosti kuitenkin semmoinen oman luokan, että kyllä sä saatoit olla kunniallinen, köyhä ja niin kuin rehellinen työmies, vaikka sä erit niin kuin nälkärajalla. Toi on mun mielestä aika erikoista siis romantisointia, koska kyllähän oikeasti niin kuin ihan hirveän moni vanhus eli noina aikoina kerjuulla. Se oli ihan normaali niin kuin elämänvaihe. Niin, mutta ei tästä puhuttu siitä, että mikä heidän materiaalinen elintasonsa on, vaan pystyykö elämään niin kuin kunniallisesti, niin kuin muiden ihmisten niin kuin kunnioitusta, arvostusta, nauttien niin kuin siinä asemassa, mitä sä olet. Että sä voi ottaa kaikki niin kuin nykyajan perspektiivistä sanoa, että niin kuin kerjääminen on aina niin kuin hirveätä tai nälässä eläminen on aina hirveätä. Joskus se oli niin kuin norma, vaan että voitko elää niin kuin sosiaalisesti hyväksyttyä, kunnioitettua elämää vai etkö voi? Että voitko olla kunniallinen köyhä?
rehellinen, kunniallinen köyhä. Onko se mahdollista? Mun mielestä tämä debatti tavallaan osoittaa metatasolla juuri sitä, että asiat tänä päivänä on, mun mielestä porvarillisten arvojen yli on nähtävä sillä tavalla, että se, kun puhutaan sitten luokasta tai tulosta tai rahan tekemisestä, niin se on aika harvalle tänä päivänä enää onnellisuuden ja merkityksellisyyden kokemisen lähde. Ja mun mielestä se on myönteistä tämän päivän, puhutaan sitten luokkayhteiskunnasta tai epäluokkayhteiskunnasta, mutta ihmiset hakee muutakin, jos katsoo vaikka nuoria ja mitä he etsii työelämältään, ainakin tutkimusten mukaan, niin palkka on yksi tekijä, ei todellakaan kärjessä, vaan haetaan myös sitä, että mikä on vaikkapa yrityksen tai yhteisön, jossa toimitaan, mikä on sen vastuu, kuinka se suhtautuu yhteiskunnallisiin asioihin, mikä on vapaa-aikani määrä ja muuta, että sillä tavalla jotenkin. Mitä jos me saadaan katsoa tämmöinen uusi luokkayhteiskunta, jossa ei ole vaan tämmöinen niin kuin ylhäältä alas näin, vaan sulla on hirveän määrä erilaisia luokkia, sitten vaan sovitaan se, että meillä on yksi tämmöinen syrjäytyneiden luokka. Että on tämä syrjäytyneen luokka, johon kuuluu nämä peräkammarin pojat, että sä voit olla kunniallinen peräkammarin poika ja elää niin kuin toimeentulotuella ja olla yhteydessä muihin peräkammarin poikiin ja muodostaa tämmöisen joukon, vähän niin kuin punkkarit tai muut tämmöistä, jolla on oma identiteetti ja muodostaa niin kuin oman tämmöisen luokan. Epäselväksi, että onko muutkin samaa mieltä, että luokkayhteiskunta palaa? Luokkayhteiskuntaa palautetaan aktiivisesti sillä, että nimenomaan että pidetään mun mielestä selvästi jotenkin normaalina, että syntyy nimenomaan asuinalueita, että koska ne IT-duunarit haluaa elää toisten IT-duunareiden lähellä ja sitten mielellään haluaa elää mahdollisimman kaukana niistä, joita ne pitää syrjäytyneinä, niin sitten kaupunkia suunnitellaan niin kuin tämän toiveen ehdoilla ja jos yhteiskunnan tarkoitus on oikeasti niin kuin tuottaa onnellisuutta kaikille jäsenilleen, niin silloin se ei ole kauhean hyvä tapa järjestellä sitä. Luokkayhteiskunta, kun miettii, siellähän kuitenkin se raha on taustalla. Ja mä kannustan ehdottomasti kaikkia siihen, että ne miettii siinä omassa elämässään, että kuinka ne pystyy sitä omaa taloutta parantamaan ja ottamaan kantaa siihen, että mitä sitten, jos joutuisi työttömäksi tai mitä sitten, jos se tasainen tulovirta katkeaa, mitä sitten tapahtuu. Nyt on 6 päivää mennyt Saulin aikaa. Nyt jokaiselta yksi toive, mitä te toivotte häneltä. Mä toivon, että Sauli pitää jatkossakin esillä myös sitä kansalaisyhteiskunnan merkitystä, eikä siinä roolissa, että voidaan leikata hyvinvointipalveluita, vaan että hän oivaltaisi tämän tutkimusten viestin, että me tarvitaan hyvinvointivaltiota, joka pitää yllä sitä kansalaisyhteiskuntaa, mitä hän on peräänkuuluttanut, ja sama synergia toiseen suuntaan. Seuraava. Mä toivon, että Sauli niistä niin kun avaa ja jäsentää järkevästi niin kuin keskustelun niin kuin suomalaisen yhteiskunnan tulevaisuudesta näistä arvoista, hyvinvointivaltiosta ja jälkihyvinvointivaltiosta ja näistä muista teemoista, mistä on tänään puhuttu. Joo, mä haluaisin, että hän konkreettisesti tuo esille sitä, että mitä jokainen voi itse tehdä ja parantaa sitä omaa tilannettaan, että minkälaisia konkreettisia tekoja, jotta vie siihen hyvään elämään. Mä toivon, että tämän presidenttikauden päättyessä meillä on perustulo. Se oli kova toive. Mitä sä toivot? Mä toivon, että Lennu saisi kaveriksi kissan. Mä just mietin kanssa, että toivottavasti se ehtii hoitaa sitä Lennua tarpeeksi. Hei, hei.